Ja kun työkoneita rakennetaan, niin hydraulikomponenttia ja ohjausta tarvitaan. Niin morjes. Morjesta. Eikö tämä oikea osoite, mihin tulee? Kyllä on. Löysit PMC Hydraulicsin osastolla. Kyllä. Ja te olette tietenkin pitkän linjan toimija kotimaisten, suomalaisten, Suomessa toimivien konelaitevalmistajien kanssa. Niin sellainen kokonaisvaltainen partneri. Kyllä, pitää paikkaansa, että meiltä löytyy laadukkaita komponentteja asiakkaiden järjestelmiin ja sitten tarvittaessa tehdään isompia kokonaisuuksia asiakkaan tarvimiin koneisiin. Ja sitten tänä päivänä, niin kuin nimi kertoo, PMC Hydraulics, että se on se hydrauliikka. Tietenkin vahva runko ja se on tänä päivänä näissä työkoneissa edelleen se voimantuottojärjestelmä, mutta eikö PMC Hydraulicsin varmaan tämän päivän keskustelut konevalmistajan kanssa niin sisällä muutakin kuin perinteistä hydrauliikkaa? Kyllähän siellä on monta eri kulmaa, millä tänä päivänä lähestytään. Että tietysti vastuullisuus teemana on tosi paljon tapetilla ja sitten toi sähköistyminen sitä kautta, että miten hydrauliikan asema koneissa muuttuu ja mitä toimintoja korvataan sähköisillä toimilaitteilla. Joo, eli tosiaan se on niin laajentunut ehkä se hydraulitoimittajan perinteisen merkitys, että siellä on ollaan niin monella segmentillä ja sen perinteisen pumpun, venttiilin ja säiliön lisäksi. Kyllä, pitää paikkaansa, että paljon enemmän kulmia, mistä pitää sitä järjestelmää suunnitella ja se tuo omia haasteitansa sitten, kun tehdään sähkökäyttöjä ja sähköisiä voimalähteitä pyörittää sitä hydrauliikkapumppua esiin. Ja samalla lisää mahdollisuuksia. Kyllä, siinä on paljon erilaisia mahdollisuuksia. Tässä on pari päivää menty Finmetkoa, niin teillä on käynyt tässä tasaisesti väkeä ja kansainvälistäkin touhuu. Kyllä. Varmasti ympäri Eurooppaa kauempaakin väkeä, mutta mikä kun tähän on tullut konevalmistaja, suunnittelu, tuotekehityksen edustajia, niin mistä siellä tällä hetkellä jutellaan? No kyllähän siellä niin kun kaikki tilansäästöt edelleen on tapetilla, vastuullisuus on yhtenä osana ja nyt kun voisi sanoa, että markkina on hieman rauhoittunut, niin tuotekehitysprojekteja on paljon enemmän taas pöydällä. Että nyt on aikaa vähän miettiä, mitä tehdään. Kyllä, ja varsinkin sitten tämä meidän oma valmistus, mitä me tehdään, mitä me pystytään itse valmistamaan meidän omilla tuotetehtailla, niin ne kiinnostaa asiakkaita todella paljon. Mitäs siellä on sellaisia PMC:n omia tuotelinjoja, mitä te itse valmistatte näiden maailman johtavien tuotemerkkien lisäksi, mitä teidän konserni edustaa? No sitten meillä on toi Sykloni-konsepti öljysäiliöön, eli millä pystytään pienentämään säiliön öljytilavuutta. Eli idea siinä on se, että öljystä pystytään erottamaan ilma tehokkaasti. Joo. Ja sillä päästään sitten riippuen sovelluksesta niin 40 jopa 90% pienentää öljysäiliön tilavuutta. Ja se on päälirakentajalla tänä päivänä, kun vaikka nosturiauto, niin se on joka sentti tarpeen. Sinne on tullut niin paljon tavaraa ne runkolinjaa. Että kyllä, ja ylipäätään kaikki liikkuva kalusto, niin tila on kortilla ja kun saadaan sitä öljytilavuutta pienemmäksi, pystytään hyödyntämään se tilan muihin tarpeisiin. Sen lisäksi sitten saadaan CO2-päästöjä pienennettyä koneen elinkaaren aikana ja ylipäätään käytetään vähemmän materiaalia. Ja tämä on tosiaan konsepti, mikä ei ole enää mikään protohomma, että tämähän on teillä jo asiakkailla ihan sarjatuotanto käytössä. Kyllä löytyy useammalta asiakkaalta heidän järjestelmistään. Minkämoisiin asiakaspaikkoihin tätä on laitettu? Ihan kappaletavaranosturissa, murskaimissa ynnä muissa. Ja kaivoslaitteissa. Laajentunut jo applikaatio. Kyllä, ja sitten teollisuussovelluksissa koneikoissa. Joo. Ja sitten tosiaan tämä on tällaisessa spesiaali, voi sanoa järjestelmävalmistusta, mutta mitä muuta PMC edelleen, niin mitä kaikkea te teette niin kuin itse omilla tehtailla? No meillä on lohkokoneistamo Intiassa, missä me koneistetaan itse lohkoja ja toki itse suunnitellaan asiakkaan vaatimusten mukaan ne lohkot. Pystytään integroimaan meidän partnereiden tuotteita niihin lohkoihin, rakentaa erilaisia kombinaatioita. Sen lisäksi meillä on noita pyöriviä liittimiä tuoteohjelmassa, eli täysin asiakasräätälöityjä pyöriviä liittimiä. Ja ne on PMC-valmistamia? Kyllä, PMC:n suunnittelemia, valmistamia, integroiduilla venttiileillä, sähköläpivienneillä ynnä muuta. Joo. Ja sitten niin kuin totesin, niin teillä on tuolla listaakin niin maailman tunnettuja brändejä, mitkä teillä on myyntiohjelmassa koko PMC eri maissa, missä te toimitte, niin kyllä. Niitä löytyy sitten ihan kaikkeen lähtöön. Kyllä. Käytännössä koko metsäkoneen hydrauliikka esimerkiksi pystyttäisiin toimittamaan. Niin se lähtee tuosta plus teidän oma valmistus. Niin, kyllä. Niin siinä on valmis kone, aika helppo. On. Ja sen lisäksi meillä Dakke Industry-ryhmästä löytyy sitten Exertus, joka tekee ohjausjärjestelmiä. Eli tuolla on sitten, saadaan niinku ohjaukset liikkeelle. Kyllä. Eli siitä saa sitten konelaitevalmistaja niin kuin aika sellaisen hyvän platformin, mistä lähtee rakentamaan
omia liikkeenhallintaratkaisuja. Kyllä, kokonainen paketti. Eli se on sitten, onko tämä ollut kuinka kauan, minkälainen historia teillä on tämän kanssa? Me ollaan oltu samassa ryhmässä jo useampi vuosi. Joo. Että yhteistyötä tässä kehitellään ja kasvatetaan koko aika. Sen takia ollaan tässä yhdessä samalla osastolla messuillakin nyt. Sitten venttiiliteknologia, tietenkin ne ohjaukset on ja äly, mikä siellä kehittyy, mutta siellä varmaan raudaskin aina jotain tapahtuu. No pintakäsittelyt toki on ympäristöystävällisempiä ja kestävämpiä tänä päivänä. Ja tässä on hyvä esimerkki siitä, mitä tuossa aikaisemmin kerroin, että yhdistetään meidän päämiesten laadukkaita tuotteita meidän omaan designiin. Eikä tämä päätylohko on meidän suunnittelema asiakkaan tarpeen mukaan ja siihen on sitten tehty tämmöinen paketti Hyrraforcen tai tänä päivänä Bosch Rexrootin siivuventtiileistä. Siinä on Hyrraforcen EDH ja EDG-siivut pultattu meidän suunnitteleman ja valmistaman lohkon kylkeen kiinni. Ja siinä saadaan tällainen kompakti paketti asiakkaalle. Kuinka sitten Suomessa teillä on asiantuntijoita, niin kova ryhmä, niin teillä on tiivistä tietenkin yhteistyötä Kyllä. valmistajien kanssa? Kyllä, säännöllisesti tavataan meidän partnereita ja sitten varsinkin asiakkaita. Ja meillä on oma suunnitteluorganisaatio Suomessa, Ruotsissa ja Tanskassa. Ja pystytään globaalisti hyödyntämään meidän resursseja tänä päivänä. Ottaa sieltä infoa, dataa sitten, jos tehdään Suomessa vaikka projekti, niin toiselta puolta maailmaa, mitä voidaan ehkä hyödyntää. Kyllä, ja ihan resursseja käyttämään globaalisti. Ja kuinka sitten tällä hetkellä, niin onko teillä projekteja koko porukalla niin tiskit täynnä vai mahtuuko vielä mukaan, jos joku on kiinnostunut? No ainahan tilaa saadaan järjestettyä uusille projekteille, mutta ihan hyvä tilanne on projektipuolella, että paljon on uutta työn alla koko ajan. Ja sitten uusia projektejakin tulee, niin se on ihan hyvä kuulla, että siellä Kyllä. on yrityksillä uskoa tulevaan. Että Kyllä, nimenomaan. ja niin kuin totesin, että nyt on ehkä se, kun vähän tuotannot hiljentynyt, niin nyt pitää sitten katsoa, skarpata ne omat tuotteet kuntoon sillä aikaa. Kyllä, ja aikaa keskittyä uuteen. Juu, että käyttää se hyödyksi hyvin. Ei mitään, tämä oli mukava jutella ja niin Joo. teiltä löytyy hydrauliikkaa ja älyä, ei muuta kuin uusia projekteja ja suomalainen laitevalmistus, niin hurjaa liitoa. Joo, kiitoksia. Kiitos.